Moi! Tässä on meidän Lego Bros ja tää on siis meidän kanava, niin kuin varmaan tiedät, kun katsot tätä shorttia ja löysit jotenkin ihmeellisesti meidän surkeen kanavan pieni. Me ollaan surkeita. Mut niin. Mikä tän kanavan tarkoitus on sun mielestä? No, et me vaan niinku randomilla jotain Lego-haasteita tehdään ja pelataan kaikki erilaisia Lego-pelejä. Ja vähän minä. Ja muutakin voi. Niin kuin näette mun mahtavan parkourin tässä. Mut joo, tää on niinku meidän yhteinen wow. Tosi kiva kanava, eiks niin? Jep, ja me tehtiin tää sen takia, koska Miksei? Me ollaan samanlaisia. Joo, että kiva, että tsekkaa